Heute ich loat mis dela bitte und utlo mit minimal Make-up immer do nim no Make-up Make-up all in my sorry so immer do laqata ni sikqaqariarlu imen inernaqarpa neriuppa no annerissani naallaqqam prime suunga primer do anappa o tamatsingut ilaan puyortarsinnaarsarpa ti eqqaamangaat tamatsingoqqinnaa primer do anappa taava uani tangutseriarlugu siartillugu tangulluariarlugu taava massakku ajattarlu aminnu nipaqqutassarpara primera imaasiarlugu attorsinnaasittama attorluit qanarma siaruatsinnangu ajattarluainnarlu elfimingaannas eyelid primer ima attorlu massakku isikka prime suak prime tuwa na rippakka wa isikka taamaasinnikkaama onspik tamamikkussa kingerlaan katattaram taa tangulluaannartarpara tangutseriarlugulu maakkimingaannerso soft oak paint pots atallu base ilertarlum Kontrol utingoare oen tekusinnaare ide autuinnan etosportoo juusek etosui isikkaam kontrolissa oinskykki nimen etumapessin mitenä. Oinskykki tu atoppekka pissetseeru netuori on rappesittu saan kiinni naam atoppu saan reaarikki. Tää aam tosti etungara ketuttunguuro kävipää mies saa sinun sinne ajatta. Mulla on tullut sinne aivan yhdeltäni. Imenne, kun sinä saa mielissä sopii, niin sinne isimä isikkoa me vihloin isi pehleen nappu. Tämä on päästä taas rettaan, niin me uuden syrjää redun. Tää on kaamassa isimnu ompakit kafeettungaanu inissippara. Ajavaruattomi, madunginginnek kutlaraasi välillä ossokkaturaapu sumu inissinneringa. Kankari ritsas on se oam sumi sengessä, so imiossokkittaran nimetyt. Mässä kut BB cream tingoare. BB cream etunga kainiare mingainnar punaassu perittunu etungessia. Tää kuujangi saapauena minasloone ikko käännekko. Urutut isikko katotsillu inissittarekko. Kingam kurani ammuin staraare asungo. Tää uru sevittäät isikkoetir isikkurimmi. Inissittarlu tää maasariarlu pörstitsingoriarlu pörsti ima itto. Tää maita tuinnarlu täävä akurussu tappara aminnu. Essekka toppellaan ajopekka neringin näisu mona BB cream atoraangakku.
Da ich sehe noch eine große Kontrolle und Zingussuhre. Da wird auch sehr typisch an der Versailles Kontrolle gesungen. In der Gymnasium ist ich gerade bei der Neutralie so, ja, bitte auch sehr typisch an der Versailles Tappen Kontrolle auch zu Zingussuhre. Da war sogar eine Kontrolle Tappen in der Green Music, in der Unadossin-Nasappen. Tsingo yo minan na apa kutangi nak tap oen da ni akum sana ga ireng mo tsira atlongo nak katunga mireng mo tsira atlongo da va mese kupron sa ga ta atlongo paus tsuri ta na tuin na atlongo urisa makavi bronze isuak sa kini sa asima perunning atlongo. Tämä on se verran singossa nousua highlight singiden uuden highlighta ja tunnessa etsääriä. Uuden singossa, että toppara kannattaa niin päästin ennattuna, että se ei ole vaikka inga sen äänessä toki siellä. Sudi kiinni omaa sitsisaksia kanosvalluun singossa ei tohtoa ruokko. Inga sen asin naapien nii vissum ääriä nopeuun, että on jälle ullokasin naasa, mitä en singossa sitä rume. Aissa singotto joo joo jungoja saallu. Tää singossa ähmä isimme pakittafia niiden kutsiraapara kadipäät niminnyt. Kanikkaan ne tuoli on osamme. Tähän uuden sukkuraajuissa kannattaa tosinna uuden tokapaa kannattuissa se. Tähän kadipäin kimerissä minä saan vienyt inissipaa. Tämä on isimaittuumakissa, että ämmä. Se on atoppia, ongelia, atokkittaria, kaamanginne, kaino. Mängin itsingin osaksi saavana isin perittäviä näiden nuuttuuraapun. Siellä essin pöppärä. Tämä missä kallukka osaarissa loppukka. Isla pökkö tämä on kallutti osaarissa rusunnerit, osaarissa rusunginnerit silloin. Tämä on videon voin tämä kallun uisin. Immikku video kagaria maam kallun tungas. Tava iringa sa kuttore allungin. Maskari siseitu kanamma atskappa utakrari. Siseitu full lens multidimension mascara waterproof atoppa. Ta ua neringin naisum konsiri kuratossungi denga. Kisiä consider usukku ja am consider sinna utsi uen periaatteessa tiedä. Me pidin minkä ennä sun atoppara immaradaradangua ua produkti tosu ima atoppara. Se kottun anni aukaamassa rippeläisengem. Tää kallukk am L'Oreal Brow mascara sen uemi ima ossarissa pekka. Tää makeup kiikki minkä enni highlight ai lit atollu highlights punga on Eduardis oisso oen gari baita tullu attori oisso riam mit on qillaraana gari baita pitsi on rungem highlights allu attariam man tama sareallunga lip noen nariset neutrale imaron sikon karipäätä essin uusin näis alleen. Että tosin näin maailmaa, kun raitun häkisin liipiraari alluun nakkanut sikkuk etuut taasluun karipäätä ja nuut sippari. Tämä on isikko imat isikko kappo. Kun hän isingin näin, ei ongittu nguun järinä, että sakki riivipuun. Bye!